No niin, morjesta vaan. Joo, minä olen tässä vähän listalta saanut muutamaa kohtaa on. Muutamassa kohtaa, täällä on viidessä kohtaa OK-merkintä ja kolmessa kohtaa on, tai kolme uutta kohtaa on tullut. Moottorikumityynyt OK. Mä oon laittanut merkinnän tuohon jäähdytin termostaatti plus letkut. Siinä semmonen juttu, että mä laitoin sen uuden termostaatin tonne paikalleen. Se on nyt paikallaan, kaikki on paikallaan. Eli teoriassa sinne voisi jäähdytysnesteet laittaa tonne sisälle. Mutta mä en ole vielä laittanut jäähdytysnesteitä sisälle, kun mulla on nyt pikkusen vielä harkinnassa tämän termostaatin kanssa, että et lähtisikö tuolla vakio alkuperäisellä termostaatilla säätämättömänä. Pikkusen haluaisin, että se olisi viileempi. No, muutamia kommentteja on tullut, että vakio termostaatti pelaa, ei tarvii mitään, mutta tässä pitää nyt ottaa huomioon, että tässä on nyt semmonen juttu tämän ladan termostaatin kanssa, että se säätää, toi termostaatti säätää jäähdytysveden sisään menevän lämpötilan. Eli se käytännössä säätää ton jäähdytysveden lämpötilan, mitä vesipumppu imee. Eli jos tää toimii, sanotaan, että tää 80 tää termari toimii, niin käytännössä tonne moottorin sisään menee 80 asteista jäähdytysnestettä, joka varmasti vakiomoottorilla vakioajossa toimii ihan hienosti. Mutta tässä käytössä, missä tämä nyt tämä moottori tulee olemaan, niin jos 80-asteinen jäähdytysvesi menee tuolta sisään, tuolta vesipumpulta, niin mitä se vesi on tuolla sylinterikannen takapäässä? Periaatteessa, jos virtaus on riittävän hyvä, riittävän kova, niin periaatteessa se pitää riittää, että se kiertäisi tänne. Mutta onko mahdollista semmoinen tilanne, että se kerkiikin sitten jo ulos tullessa olemaan vaikka 110 asteista toi neste? En tiedä, kun se on niin lämmintä sisään mennessä jo. Niin tavallaan tässä järjestelmästä tuossa termostaatilla säädetään tuonne vesipumpulle menevän veden lämpötila. Eli tämä on tällä lailla kytkettynä tuolla. Tämä menee syylärin alavesiletku tulee tähän. Ja tähän tulee sylinterikannesta tavallaan ylävesiletku. Ylävesiletku haarautuu tänne jäähyttäjälle, mutta se haarautuu myös tänne. Eli niillä on vapaa yhteys jäähdyttimen ylävesiletkulla ja tällä. Ja tämä on vesipumpun imu. Vesipumppu imee tästä nestettä. Ja kun moottori on kylmä, niin neste kiertää täältä sylinterikannesta vesipumpun imun. Tämä väli on kiinni, eli jäähdyttimestä ei tule kylmää nestettä, vaan tuolta ylävesiletku kuuma neste tulee ja se imee ja se kiertää tänne vesipumpulle takaisin. Ja kun tämä lämpötila nousee 80 asteeseen, mikä kiertää tässä, tämä alkaa aukeamaan tämä termostaatti tästä välistä. En tiedä, näettekö te edes mitä. Kyllä te varmaan näet. Tästä välistä alkaa termostaatti aukeamaan 80 asteessa. Ja samaan aikaan tämä linja sulkeutuu. Täällä on kaksiosainen termostaatti. Täällä on jo lautanen, mitä se sama termostaatti käyttää, niin tämä sulkeutuu ja tämä aukeaa. Eli jäähdytysnestekierto alkaa tulla, täältä alkaa tulla viileitä jäähdytysnestettä,
ja vesipumpulle. Ja sitten kun tässä tulee riittävän viileetä, niin se jäähyttää termostaattia ja se taas sulkeutuu täältä ja aukeaa, niin täältä tulee taas kuumaa. Eli käytännössä tämä on vähän niin kuin sekoitusventtiili. Kylmää tulee ja kuumaa tulee ja se sekoittaa tänne vesipumpulle menevän nesteen 80 asteiseksi. Niin tämä toimii vähän eri tavalla, mitä niinku, jos ajattelette jotain Vorti OHC tai jotain Toyota moottoria tai jotain. Se toimii eri tavalla tässä tuo jäähdytysnestekierto tuon termostaatin kanssa, kun jossain Vorti OHC:ssa se on se termostaatti, kun kuumenee, niin se aukeaa ja se päästää kuumaa nestettä jäähyttimelle ja vesipumppu saa kylmää nestettä. Eli siinä järjestelmässä vesipumppu imee kylmää nestettä. Mutta tässä ladan moottorissa tällä järjestelmällä vesipumppu imee lämmintä nestettä, kuumaa nestettä. Niin tässä on niinku pien eroa. Sen takia tässä niinku on vähän semmoinen, että sitä tekisi mieli saada se 10 astetta viileämmäksi tota systeemiä, niin tota termostaati avautumislämpötilaa, että se vähän olisi ehkä antaisi enempi reserviä tonne tavallaan tuohon moottorin jäähdytysjärjestelmälle. Et tässä on nyt vähän mietinnät vielä käynnissä. No joo, se siitä termostaattihommasta. Sitten mulla on OK-merkintä moottori sähköissä. Elikkä moottorin sähköt on kaikki kytketty täällä. Maajohto on tuolla, moottorin maajohto on kytketty. Eli ainut mitkä on irti, niin sytytystulppien johot. Ja ne on sen takia irti, että mä vielä pyöritän tota moottoria sitten startilla sellaan, että saadaan öljypaine. Mä otan noit sytytystulpat irti ja pyöritetään startilla sinne öljypaine ennen kuin laitetaan käyntiin. Moottoriohjaan laite on tuolla paikallaan, piuhat on siellä kaikki kiinni. Eli periaatteessa tämä alkaa olla suurin piirtein avaimesta käyntiin, nesteet sisään ja avaimesta käyntiin. Sitten mulla on OK-merkintä täällä ohjauksen välitangon kohdalla, se on tuolla paikallaan. Sitten mulla on 3 uutta kohtaa tullut viime kertaiseen. Turvakaarien pehmusteet. Eli noihin penkkien viereen, noihin turvakaariin tarvii pehmusteita. Ja sitten tarvii tonne yläosaa pehmusteet niinku kypärän alueelle. Ne pitää laittaa. Sitten vaihdekeppi on lisää tullut. Ja pakoputki on tullut lisää. Niin. 5 OK-merkintää ja 3 tuli lisää. Että näyttää ihan hyvältä. Eiks vaan? Vielä tulee varmaan lisää monta riviä, mutta niitä tulee aina sitä mukaan, kun tulee mieleen. Joo. Sitten mulla on tässä nytten, mä kävin hommaamassa USB-kaapelin. Ja tämä USB-kaapeli on nyt mulla ajatuksena laittaa tonne kameran virransyöttökaapeliksi. Ja tämä valikoitui, tämä USB-kaapeli valikoitu, kun tämä on Motonetista haettu Haman kaapeli, 1,5 metriä pitkä, niin tässä mainitaan, että kaksinkertainen suojaus, mutta tässä nyt ei mainita sen enempää. Mutta jos mä oikein muistan, niin Motonetin nettisivuilla taisi lukea, että kaksikertainen suojaus niin kuin sitä elektromagneettisia häiriöitä vastaan. Tässä ei lue tässä paketissa sitä, mutta minusta siellä nettisivuilla luki. En tiedä, mikä pitää paikkansa, mikä ei. Mutta ainakin siinä mielessä, että tämä on tosi paksu tämä kaapeli. Ja tässä tuntuu, että tässä saattaa olla semmoinen suojasukka. Tämä on sen tuntunut, että tässä on semmoinen suojasukka tässä semmoinen häiriöpoistosukka tässä kaapelissa. Niin laitetaan tämä sinne käyttöön. Ja tosiaan kommentteja tuli, että nythän viime aikoina on videokuva ja äänet ollut ihan suht hyvät. Joo, ne onkin ollut suht hyvät ne äänet ja videokuva. Mutta suurimmat ongelmathan on nyt meillä ollut sen GPS-signaalin kanssa, eli
GPS-signaali tuossa kamerassa, mikä meillä on, niin siinä on GPS, joka sitten piirtää meidän in-car-videoihin niin nopeustiedon. Sinne tulee se nopeusmittari. Se tulee kamerasta ja GPS-signaalilla. Niin siinä GPS-signaalissa on ollut nyt ne suurimmat ongelmat. Ja ne ongelmat on pienentynyt sillä, että me irrotetaan toi USB-laturi niin kuin erikoiskokeen ajaksi siitä tupakasytytin pistokkeesta. Eli se on niinku selkeästi auttanut siihen GPS-signaaliin. Niin sen takia vielä koitetaan saada paremmaksi näitä systeemeitä. Ja aiemmin mainihin, että sitä Mersun, että noin tupakasytyti laturilaitteet saattaa aiheuttaa häiriöitä radiolaitteisiin ja vaikka mihinkä, että Mersulta semmoinen tiedot, että pitää käyttää ainoastaan Mersun hyväksymiä lataus tommosia, niin kuin, jos tupakasytytin pistokkeeseen laitetaan USB-laturi, niin ainoastaan Mersun hyväksymiä. Niin semmonen tuli sit mieleen, että hommataan semmonen Mersun laturi, niin minä vähän sitä selvittelin, niin 65 € taisi olla hintaa sillä semmosella Mersun laturilla, mikä tulee tuohon tupakasytytin pistokkeeseen, niin nyt ainakin toistaiseksi jäi se ostamatta, että oli aika kalliolonen laite. Mutta niinhän ne sanoo, että markalla saa markan tavaroita ja sit jos pikkusen laittaa lisää rahaa, niin saa yleensä laadukkaampia tarvikkeita. No niin se varmaan sitten on, mutta en mä nyt vielä ainakaan hennannut ostaa sitä siihen. Katsotaan nyt mitä tehdään sen kanssa. Niin, ja näitähän tuli näitä ferriittejä meille tässä nyt. Täällähän on näitä ferriittejä sitten, niin Jerri lähetti meille noita ferriittejä, niin laitetaan näitä ferriittejä käyttöön, eli laitetaan, tähän nyt ei mahu, tämän voisi laittaa sellainen, että se kiertää semmoisen lenkin tässä, mutta tämä nyt ei mahu, tämä on niin paksu tämä USB-kaapeli, niin tämä menee tähän just, tämä on niinku just tarkoitettu tämä ferriitti tähän näin, niin tähänkin laitetaan molempiin päihin tätä kaapelia, tämä ferriitti, ja myöskin tällä yritetään saada sitten mahdollisia häiriöitä pois. Mut joo, sellainen tilannepäivitys tällä kertaa. Ei mitään mieltä. Tässä jatkaa askartelua näiden hommien kanssa ja listalta vaan yksi asia kerrallaan. Ja koitan tehdä. Sitten kun tulee vähän mielenkiintoisempaa hommaa, niin sitten otetaan videota. Videota muun muassa venttiiliösäätöhommasta otetaan sitten vaikka teille vähän videota ja Flektin ohjelmointihommasta voitais vähän ottaa videota teille ainakin ja katsotaan nyt, että tää vähän tulee tälleen teille nämä tiedot nyt tälleen näin niinku tilannepäivityksen muodossa, mut koitetaan nyt kuitenkin jotain tietoa saada teillekin, että miten homma etenee. Laittakaa nyt kommenttia vielä tuosta termostaattihommasta, että mennäänkö tuolla vakiotermostaatilla alkuperäisellä, onko se muuten? Joo, alkuperäisellä uudella termostaatilla. Tää on ihan Ladan paketissa, se on alkuperäinen termostaatti, niin mennäänkö sillä vai vieläkö koitetaan vatuloja jotakin näitten kanssa. En tiedä, saisiko tällaisia messinkisiä jostain. Se on tuo alumiininen on tosiaan semmonen, että se on mahdoton säätää. Sitä ei pysty säätämään. Siellä on se, minä sitä koitin tutkia vähän, mutta ei sitä ei pysty. Noita voisi yrittää tommosia messinkisiä vanhoja säätää, mutta kun ei ole oikein nyt ehjiä ainakaan enempää. Tuossa on noin kaksi, mitä mä löysin, ja enempää ei mulla ainakaan tässä nyt ole. Tää on nyt vähän täytyy vielä vuntsia. Se on kyllä helppo vaihtaa tuohon, kun siellä edes jäähdytysnesteitä sisällä. Et jos tässä nyt joku mahti-idea tulee, niin ei ole ongelma vaihtaa. Mut joo. Ei muuta kuin kiitoksia taas tästä videokattomisesta ja
Palataanhan seuraavalla videolla. Ja tässä koita aina iltasi vähän muutamia juttuja saada tehtyä pikkuhiljaa valmiimmaksi vaan. Niin, jos se siitä rupeaisi pikkuhiljaa valmistua. Ei muuta kuin kiitos ja morjens.